Morjesta vaan, se on huoneen esiintyvä video. Elikkä, niin mennäänpä tästä ensin. Tässä on moi. Tän on kissa. Joo, on tiedän. Siinä on muutama pula limppari, ostin nyt tossa, että riittää sitten vähän pidemmäksi aikaa. Itse tehty lamppu, hylly, sit siellä on tyhjä mekistörökki. Ja kun niitä on runa, jätän kirjoja tuot päälle ja patterytörökki sun muuta. Fingerspinneri, naru, saatana. Joo, mut sit mennään tän tabletin laturi, puhelimen laturi, vanha hiiri, sakset, teippi, puhelimen paketti. Elikkä tää malli, siis mikä mulla on, Aukittelu U20+. Joo, ja se on hopea värinen, että kaikki se tietää. Ja pussi, liima, uimalaseen kaverikappale. Jaha, mitäs tää on? Joo, jotain tommosta. Täällä on hylly. Tää on siis ihan korkkaamaton. Oikein hyvä, siellä on tabletti. Sit on tollen pikku Bluetooth-kääri. Sen mä oon näyttänytkin. Mut ite ehkä se tärkein. Meillä on se tone, mutta pistetään nyt poistaa. Tästä tää kissan kuva taustaa kuvan. Joo. Näppäimistä on siis Logitechin tämmönen perusnäppis, ei mikään pelinäppis. Ihan hyvä. Sit on tämmönen hiiri. Se on tämmöset valot. Elikkä tää on joku pelihiiri. Joo, varmaan mikä. Joo. Sitten on lisää näitä. Tää on siis pillon kuva. En tiedä miksi siellä on. No okei, okay. Kyllä mä tiedän. Tuolla on toinen. Mut se siitä. Tämmönen huone. Sit Logitechin G35 headsetti. Elikkä siis kuulokkeet. Joo. Mut semmoista siis tämmönen tää mun huone on ja tykkää videosta. Me nähdään siis ensi videossa. Se olisi moro. Morjens.